No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille. Se on Sultalla tänään. Nyt tällä kertaa jatketaan siis Sly 3, Konnien kunnia Sly 3, Honor Among Thievesin läpi pelutaan. Meillä on nyt jo osa 10, ja viime kerralla tosiaan tehtiin operaatio Kuun tuho, ja siellä ei kaikki mennyt suunnitelmien mukaan, ja saatiin karmelit muuttu isoksi, mutta saatiin kuitenkin sitten hänet normaaliksi ja saatiin se naamiokin tuhottua. Tai no karmelittan palkkasotilaat sen tuhossa, nekin tuhotu siinä samalla mukana. Ja guru liittyy meidän koplaan. Meitä on nyt 4 jäsentä meidän koplassa, eli päästiin tosiaan tämän jyrinä Australiassa lävite. Ja nyt tänään meillä on luvassa meidän, onko tää kolmas paikka tällä kertaa. Eli meillä on jakso 3, Taivaan valtiaat, luvassa. Tästä tulee aika mielenkiintoinen paikka. Tää on jännä. Muistaakseni täällä oli muutamia vaikeitakin tehtäviä nyt. Ja tuulimyllyä tuossa taustalla näkyy. Ja kuunnelkaa tätä musiikkia. Niin semmonen tosi rauhallinen olo tulee, että sitten kuuntelen. Mutta joo, ei mulla tässä ihmeellisimpiä, ei taida olla oikein muuta kuin, että hyvä motivaatio on taas päällä, vähän ehkä vaan väsyttää, mutta ei se kuvaamista estä. Kuvaamista me nyt jatketaan täydellä teholla. Tosiaan, kun nyt mä keskitytään kuvaamiseen niin paljon, niin mulla jää sitten kaikki muu vähän vähemmälle, eli mä en striimakkaan nyt niin paljon sitten. Mutta ei se mitään, mulla on nyt jo 10 osaa kuvattuna, ei mulla yhtäkään YouTubessa. Mulla olisi tarkoitus kuvata melkein koko läpipelun lävitä ennen kuin mä julkaisen mitään. Mutta saa nähdä, miten mä onnistun ja kerkeenkö mä kuvata tämän viikon aikana lävitä. Jos sitä huomenna tiistaina kuvaisi, vaikka heräis aikaisemmin kuvaisi vielä enemmän. Niin kuin semmoista kuvaussettiä, ettei koskaan nähty. Mutta joo, eikä tässä muuta. Aloitellaan jakso 3, Taivaan valtiaat. Bentley oli kuin riivattu. Joka yö hän tutki tohtori M:n linnoituksen piirustuksia ja etsi tietä Cooperien holviin. Hän päätteli lopulta, että tehtävä oli mahdoton ilman pätevää RC-spesialistia. Asiantuntijaa, joka olisi häntä taitavampi mekaniikan ja lentämisen saralla. Koluttuaan viikkoja Technochat-huoneita hän viimein löysi jonkun, joka oli hänen älyllisellä tasollaan. Hollantilaisen neropatin nimeltä Penelope. Hän kohteliaasti kieltäytyi liittymästä koplaamme, sillä hän halusi kumppaneikseen vain parhaita. Ilmeisesti hän piti parhaana pomoaan, mustaa paronia, jotain Hollannin moninkertaista ilmataistelumestaria. Se tyyppi on niin hyvä, että hän järjestää oman kilpailunsa, S:n, arvoisilleen vastustajilleen. Muutama päivä myöhemmin Penelope teki tarjouksen. Jos todistaisimme taitomme lyömällä mustan paronin, Penelope tietäisi, että emme yritä tuhlata hänen aikaansa. No, me pistettiin toimeksi. Meillä oli kova kiire ja Bentley ja Murray rakensivat koneen sillä välin kun mä hankin lentäjälupani. Penelope saisi huomata, että Cooperin kopla oli valmis haasteeseen, vaikka hommaa kehiteltiin sitä mukaan kun edettiin. Sly Cooper and the gang.
Fight of Fancy. Kinderdijk, Hollanti, kyllä. 21-23. Siellä karmeliitta totta kai tuttuun tapaan tappamassa vihollisia. Hollantiin olemme tulleet. Yeah boy. Musta paroni, kuka hän on? Tästä olisi tää hirveen spoileri, mutta en ajatellut vetää, jos täällä on uusia katsojia tai vanhoja. Ajattelen tässä silleen tämmöllä pyrkällä, että en spoilaa ketään. Ainakin mahdollisesti en hirveästi spoilaa. Ehkä jotain pientä, mutta niin. Tällä kertaa tänne sisällekin meni jopa yksi ja sen enemmän. Guru siellä vilahti, jos näette hänet. Hänkin siellä juoksi. Joo. Penelope ja Musta Paroni. Ui jumaa, nyt meillä on näitäkin kauheasti. Mun pitää varmaan joku kerta off-kameralla ehkä vähän kerätä vaan enemmän rahaa, sitten mä saan näitäkin ostettua. Mutta näissä nyt ei semmosia, niinku näitä on ihan kivaa olisi kyllä ostaa, mutta ei enää niinku semmosia pakollisia, mitä tarvitaan. Et se oikeastaan Slylle kyllä oli se, niinku se liitovarjo, mikä ostettiin. Se oli semmonen vähän pakollinen. Se niinku sitä siitä niinku hyötyä. Mutta tota, niin. Noissa jossain vaiheessa mä tein off-kameralla, tein kuvaa, niin kerään vähän kolikeita sitten. Aha, Sly vaihtoi heti pukua. Okei. Jos aiomme voittaa tämän vuoden S-kilpailun, meidän on selvitettävä, kuka meillä on vastassa. Mitä? Pitävätkö he lentokaaviota salassa? Kyllä! Viime vuosina kilpailijat sabotoivat toistensa koneita kilpailua edeltävänä yönä helpottaakseen voittoaan! Ymmärrän, joten he pitävät lentokaavion salassa, jotta kukaan ei voi tehdä konnuksia. Aivan! Kuule Sly, sä olet hyvä lentäjä, mutta meillä on vain yksi kone, ja sulla on vastassa tusinoittain vihollisia! Kuule, normaalisti mä sanoisin jotain sarkastista, kuten luottamuksesi taitoihini on ylitsevuotavaista, mutta tilanne on kyllä paha. Ja no, sä tiedät, musta sabotointi on hauskaa. Kiva kuulla! No niin, kaaviota pidetään salassa lentäjiltä, mutta ei kisahenkilökunnalta. Onko meillä myyrä sisällä? Ystävämme Dimitri on palkattu antamaan eloisia selostuksia ilmataisteluista. Hän tietää, missä lentokaavioita pidetään. Etsi hänet hotellin aulasta, mutta ole varovainen. Jos aloitat tappelu muiden lentäjien kanssa, meidät potkitaan kilpailusta. Niinpä, leikitään kiltisti huomiseen ja sitten räjäytetään toisemme ilmassa. Huomiseen. Mä en usko kyllä, että kerkee huomiseen kuvata nää läpi. No en tiedä. Tänään voisi ehkä kyllä vielä koittaa vuota tän kolmannen paikan läpi. Kyllä. Näin lähti tämä taivaanvaltiat liikkeelle. Lentokonekin on tehty, ne Slylla on oikein komea. Komea asu. Dimitri oli täällä, juu, hän oli tarjolla täällä baarissa. Vanha tuttu. Moi. Miksi mä voin jutella sulle? Pitääks mä mennä tänne? Dimitri, onpa hauska nähdä. En pitänyt sua lentäjänä. Kuin tanssilattia valaisemmilla valoilla. Minullakin on eri puolia. Älä edes yritä ymmärtää mahtavan Dimitrin arvoitusta. Bentleyn mukaan sulla saattaisi olla kopio S-lentokaaviosta. Mitä sanot? Miksi puhuisin kaltaisesi huijaavan epärehellisen varkaan kanssa? Kysymysmerkki isolla miksi? Minun näköjään pitää uhkalla, että tämä alkoi sama juttu Dimitrin kanssa, mikä oli sillä vankilassa ekassa paikassa. Ehkä minä olisin uhkalla vaikka käyttää loogista argumenttia. Käyttää loogista argumenttia, se olisi varmaan hyvä. Me molemmat tiedetään, että sä kerrot mulle, että olisi tullut, jos et haluaisi jutella, joten anna kuulua. Tiedän, mutta puhuminen on kuin istuisi sähkötuolissa. Paronilla on silmät ja korvat ja nyrkit. Dimitri paljastuu ja vipua käännetään.
Hän on vanha rana, mun käyttää rautalanta vähän. Ehkä minä voisin kehua häntä, jotta ei lahtuisi luvalta olla paljasta, mutta häntä luvata suojella häntä. Luvata olla paljastamatta häntä. Jos sä kerrot, mä pidän salaisuuden. Mähän olen varas. Salaisuuksien pitäminen on leipätyötäni. Vai luottaisin varas koplaan? Näytänkö niin typerältä? Lupauksenne eivät lohduta, kun kasvan kukkia betonikengät jalassa. Ei toimi. No, luvata suojella häntä. Jos sä puhut, meidän kopla suojelee sua. Me ollaan tässä yhdessä. Sä voit luottaa meihin, sä tunnet meidän maineen. Musta paronniukko valuu, hän murskaisi meidät. Hänellä on liian monta miestä, heitä ei voi pysäyttää, saati laskea. Täh, eikö sekä ollut oikea vastaus? Aha, okei, no ei se mitään. Kehua häntä, että hän ilahtuisi. Kehutas. Oikeasti, Dimitri, sun kaltainen mies pärjää kyllä yhdelle paronille. Sulla on paras vaatemakukin, minkä tiedän. Le vaatemaku, sinä olet oikeassa. Jos kerran pukeudun paremmin, olen varmasti fiksumpi. Vaatteet sen kertovat. Hyvä on, kerron lentokaaviosta, jos lupaat jäädä palveluksen velkaa. Palveluksen, jonka perin parin kuukauden päästä. Palveluksen? Et pyydä pientä palvelusta niin kuin kastele kaane tai syötä kukkani. Ei onnistu tämä vanhan mafian verivalapalvelus, niin kuin elokuvissa. Hän on oikea sekopä. En ehkä halua viedä hänelle velkaa. Voisin suostupuolelle kieltäytyä tarjoamaan lahjusta. Suostutaan. Okei, Dimitri, järjestä mulle lentokaavio, niin me jäädään sulle velkaa. Selvä! Olemme tulleet sopimukseen. Löytääksesi lentokaavion, vilkaisi erään mustan paronin konehallin mauttoman taulun taakse. Se on kassakaapissa. Vai taidesuojalukko? Mä tiedän juuri oikean kaverin. Tarkkana! Iso kiho saapuu! Toivotan mitä lämpimimmin tervetulleeksi teidät! Arvoisa taivastoverini, tervetuloa! Tervetuloa tämän vuoden S-kilpailuun! Tiimejä on saapunut ympäri maailman! Kanadasta, Belgiasta, Ecuadorista, Islannista, Koreasta ja muualtakin! Mukana on myös odotetusti viime vuoden kakkonen, Tiimi Kovanaama! Tänä vuonna me räiskimme teidät täyteen reikiä! Nyt me kaikki tiedämme, että viime vuosina tiimit ovat tehneet toisilleen hyvän tahtoisia kepposia. Kuten tiimi Kanada vei Ecuadorin laskuvarjot! Tai kun Islanti sahasi laskutelineet Korean lentokoneesta! Tai kun Portugali laittoi rotamyrkkyä tiimi Kovanaaman kahvinkeittimeen! Kyllä, kyllä! Ne olivat hyvin hauskoja, mutta ei enää! Tiedätte säännöt, kukaan ei poistu hotellista auringonlaskun jälkeen! Jos joku nähdään ulkona, vartijat hakkaavat hänet henkihieveriin! Poikkeuksetta, tästä tulee reilu kilpailu! Niin kuin viime ja toissa vuonna! Arpeni todistavat sen! Toivotan teille oikein menestyksellistä jatkoa, lentäjät! Tänään nukkukaa hyvin. Ja huomenna lentäkää kuin kotka! He eivät lukitse hotellin etuovea! Tämä ei ole vankila! Mutta kuten kuulitte, ulkopuolella sääntöjä ei tunneta! Kyllä, itse paronia. Nyt ei saa tehdä jekkusia temppuja muille lentäjille. Ja kovaa naamaa. Mennään etupuolelle ovelle. Eikö se ollut täällä? Kyllä, kyllä. Nytten lähdemme vissiin. Lähdetäänkö me seuraavaksi sinne kassakaapille vai mitenkään? Oliko nyt diaesityksen aika? Nyt en muista. Varovasti, Kamu! Baronilla on paljon vartioita!
ja hänen linnansa on todella kaukana mäen päällä. Kyllä, todella kaukana. Ja täällä on näitä... Tää on siitä jännäkin, että täällä on näitä... Lento... Kuumeilmapalloja, kun nää nyt on. Ja nää on niinku vartio vähän niinku taivasta täällä. Tää on niinku taivaanvaltiat. Muutenkin tää paikka. Oho, hopeamitalli 64. Siitä saatiin mukavasti vähän kolikkoita heti tähän alkuunsa. Mennään tonne vielä vissiinkin. Mennäänkö nyt sitten sinne kassakaapille? Kö? Ja tämän paikan vartijat, ne on ihan ok. Niissä ei ole mitään vikaa. Ihan hyvin tehtyjä tai hyvät designit näissä. Mä kyllä eniten tykkään sitä viime paikan vartijasta. Ne on jotenkin niin kovia. Ne kengurut oli kyllä helppoja ja näistä nämä possut on helppoja. Sitten se viime paikan näkyläinen ruoskat, ne oli kauheat. Jaa, sä et nähnyt mua. Okei. Kuole! Jes, kukaan ei mitään huomannut. Tuo nostettu laskusilta estää mua pääsemästä baronin konesuojaan! Linnan katolla pitäisi jossain olla laskuvipu! Sori Kamu, mutta sä olet meidän paras kiipeilijä! Kyllä Bentley, minä ymmärrän. Ei hätää, minä voin vähän mennä kiipeilemään, koska sehän on Slain lempipuuhaa ja muutenkin ihan hauskaa hommaa. Tämä kiipeily. Ja missä kaikki vartijani ovat? Nukkuvat! Katsovat TV:tä! Miksi edes maksaa heille, jos he laiskottelevat kuin turisti? Onko sit se paroni, mikä sillä puhuu? Taitaa olla. Oho. Kuule, Kristo. S-lenteet paranevat vuosi vuodelta. Tänä vuonna me saamme kisailla tosissamme. En myönnä, että se olisi liikaa tiimi mustalle baronille. Ei. Me olemme harjoitelleet hyvin. Lentäjämme ovat kiistatta parhaita. Itse paroni siellähän se oli. Piti vähän väistellä sillä. Sly! Hei Sly! Sly, oletko sä siellä? Ei, sori. Vain meitä paronin kätyreitä. Käännä vipua ja laske laskusilta, että mä pääsen sinne! Sori Kamu, mutta en näe vipua. Mutta sen on oltava siellä! Mä en muuten pääse paronin konesuojaan! Odota, mä sain idean. Se putoaa! Keskiaikaista, mutta toimivaa! Kiitti Kamu! Eipä kestä, nähdään turvatalolla sitten. Juu, nähdään siellä. Oliko vielä Slylle meillä asia? Ei näköjään. Niin, kyllä. Ai että. Tuli hyvä tuo Slyn vitsi. Ei, täällä on paronin kätyreitä vaan. Hehe, ootpa sinä hauska Sly. No vitsin, että läppä lentää koko ajan. Nyt on muuten Pentilläkin, me ostettiin tälle tää... Tää ei varmaan näy tässä. Tää leijontareppu, eli lisää hyppysi pituutta leijonma ilmassa. Eli tää me saa ostettiin, eli nyt 1, 2, 3. Vai niinku 3 kertaa, 1, 2, 3, ja sitten voidaan pitää pohjassa tälle. Tää on ihan kätevä oikeesti. Tääkin, ilman tätäkään ei voi Bentley oikein elää. Hei, ja tuolla on vartija, kyllä on rahaa taskussa. Nyt on niin houkutteleva juttu, että täytyy hakea. Pakko hakea. Siellä voi olla jotain kultaista. Vai onko? Katsotaan, se on pronssi. Joo, pronssi, mitä oli 39. Mä näin sen tosta jo, että... Näin jo, että se oli pronssi. Kuolet sä tosta. Kyllä, sinne meni. Näin jo siitä taskusta vähän, että se näytti ihan pronssilta. Mutta joo, mennään vielä tuonne noin, niin... Sitten ensi jaksossa tehdään uusia tehtäviä. Jaa, päästiin näin vaan tonne. Oho, olipa helppo. Ei mitään vartiota eikä mitään lukkoja tai... Jos Dimitrin tiedot pitävät, lentokaavio on lukittu jonkun taulun taakse tässä konehallissa.
Tää näyttää aika jännältä konehallilta. Paljon esteitä. Kaikki kolikot pois. No niin, ai että, taulun etsimistä, tää on mukava. Ja se on tuossa se koodi. Näettekö? Ei. Nyt meni ohi, hei hei. Nyt. En mä kerennyt nähdä sitä. Pois. Us. Mun piti zoomata, mä painokin vahingossa tästä. Eli 2, 2, 3. Okei, tuo on kyllä niinku liian selvä paikka, liian helppo. Joskus muistin, kun tää etin aika kauan, mutta 2, 2, 3, kyllä. Se on koodi siis. Paroni, mitä sä sillä puhut? Mä en kuullut yhtään, mitä sä puhut. 2, 2, 3, eikä nyt ei kiinnosta. Tyhjää. Rip. Hogard, täällä on niitä valoja. Sieltä vähän. Saatan tältä paljon mitään. Ei täältä kyllä irtoa. Se tuo taulu tosta. Siitä tuli, mutta eihän mä noita vahketta. Sitä mähän kuole. Tai no, menetä heltti. Sitten seuraava taulu, ja se on tossa. Niinku heti huomaa. Varmaan kun ennen muistaa nää helposti. 510 on meidän koodimme tällä kertaa. Ja onko se täällä se kaavi? 5, 4, 1, 0. Siellä on S-lentokaavio. Keikka suoritettu. Se oli siinä. 14% pelille vedetty lävitä ja sitten on vihdoinkin Bentlin Dian aika, mitä Myri ei seuraa. Okei, kamut! S-lentokaavion mukaan me kohdataan tiimi Islanti ja tiimi Belgia huomisessa semifinaalissa. Kuten tiedätte, meillä on vain yksi kone. Kun molemmilla vastustajilla on 15! Ymmärsittekö? Heitä on 30 kertaa enemmän! Jotta meillä olisi jokin mahdollisuus, meidän on saatava heidän toistensa kimppuun. Ensin Murray ja Sly saavat meloa kaupungin viemärin läpi tiimi Islannin hotellihuoneeseen johtavalle tuuletusaukolle. Varastakaa yksi heidän viikinkikypäristä ja suunnatkaa tiimi Belgia lentokone suojaan. Särkekää yksi koneista ja lavastakaa Islanti syylliseksi jättämällä kypärä sinne. Seuraavaksi Murray ja mä viedään yksi tiimi Belgian kirjalluista nenäliinoista, kun Kuru puolestaan murtautuu tiimi Islannin onnenjääveistosta kuljettamaan rekkaan. Sly vie teoksen ja jättää samalla tiimi Belgian nenälinä sinne. Tajusitteko? Me lavastetaan molemmat tiimit, jotta he ampuvat kisassa toisiaan, eivätkä meidän Slyta! Sillä välin mä asetan puolustukset Cooperin tiimin konehalliin. Sitä ei tiedä, jos joku vaikka haluaa sabotoida konettamme. Kyllä, sitä ei tiedä. Tuolla näkyy Mörin tehtävä tuolla Slain takana. Nyt näytti olevan niin kuin 4 tehtävää luvassa, mitä mä ainakin tuosta päättelin, että aika paljon on tehtäviä luvassa, että ehkä ensi jaksossa pitää tehdä 2 jaksoon sitten. Jahas. Ja peli lakas. Asia selvä. Okei. Kiitos. Peli lagas, ei, no, pleikkari 3 se yleinen juttu, tätä tapahtuu. No, tiedättekö mitä, tämä jakso lopetetaan tähän, kun näette Slain hienon ilmeen tuolla, että joo. Päivän kysymyksenä tosiaankin, nyt en kyllä keksinyt päivän kysymystä, kerkennyt keksiä. Päivän kysymys, polttavin kuuma, itse mä varmaan kysyinkin tämän. Mikä on teidän Sly-aiheinen kysymys? Mikä on teidän inhokki Sly-pelin, mistä ette niin paljon tykkää, jos on semmoista? Mulla nyt ei varmaan oikeastaan oo silleen, että ehkä tuo Sly 4 ei nyt niin on napannut. Sly 3 ja 2, 1.
siinä mun järjestys oikeastaan sellainen 3-2-1. Mistä mä tykkään sitä niitä. Niinku mun lempparit slaini. Niin vastatkaa, jos teillä on joku inhokki slaini, mistä tykkää. Varmaan suurilla osilla on tuo slaini nelonen, koska se on vähän... Kaikki, ketkä ekana pelannut näitä muita slaita, niin on siinä sanonut näyttelijöistä ja kaikista, mutta joo. No itse asiassa ei haittaa tää laki, koska me kuitenkin saatiin... Ai että mikä video lopetus. Saatiin kuitenkin diasitys katsottua. Joo, sammutaan pleikkari ja sitten jatketaan ensi jaksossa sitten varmaankin uusissa tehtävissä, jos tää nyt tallensi. Ai niin, mä en ole muuten tallentanut, ei. No okei, tässä on kyllä automaatti tallennus, pakko olla. Jos ei oo, niin täytyy vain jonkun aikaa pelata. Mutta ensi jaksossa mä sitten kerron, että miten kävi. Joo, muistakaa tykätyspiitte, kommentoikossa olisi ja tilatkaa nyt tapahtumaan ensimmäisenä, muistakaa katsoa kuvauksesta. Tärkeät linkit ja muut tiedot. Minä olin Suulu, pelaaja Suulu ja seuraavan kerran lisää Sly 3. Sly 3 sen läpi peluta. Se on morjesta, moi ja seuraavan kertaan. Sammutetaan pleikka nyt ja saadaan lagi pois. Mä niinku ei mitään tapahdu mistään näppäimistä. Perus, välillä tätä sattuu pleikka 3. Tätä lagia, Unsarit 3 läpi plus mulle taisi sattua samanlainen lagi kerran. Joo, seuraavan kertaan. Heippa!